ovat osuneet. KK pelaajahankinnat. Arto Laatikainen maalin eteen, nyt on aivan vapaa paikka Miro Aaltosella, mutta Frederic Cloutier ei halua vieläkään maalia päästää. Aaltonen uudestaan, Aaltonen laukoo, Cloutier torjuu toistamiseen. Aho ottaa kiekko haltuun, Juuso Ikonen odottaisi jo maalin kulmalla. Niemelä lähtee nyt nousemaan, nyt on hyvä paikka Niemelällä ja jälleen kerran Cloutier joutuu torjumaan, kiekko jää hetkeksi aikaa pelattavaksi, mutta sieltä se vaan jollain kumman tavalla jälleen kerran Frederic Cloutierin hanskaan tiensä löytää. Kärpät pääsi yrittämään useista eri paikoista, vain Miro Aaltosella oli se huippupaikka, joten se ei ole. Ja siinä on ensimmäinen paikka ja maali saman tien ensimmäiseen vaihtoon. KK tulee toiseen erään tuulispään lailla ja Jan Mikael Juutilainen iskee tilanteeksi 1-0. Peli on avattu, vain 14 sekuntia menee tähän, kun ensimmäinen maali saadaan aikaiseksi. Huono avaus Eklundilla, nyt on Kärpillä hyvän näköisen hyökkäyksen paikka ja Cloutier joutuu torjumaan oikein kunnolla ja nyt on tulossa myös kotijoukkueelle ensimmäinen rangaistus. Takamies vedetään nurin, Kärpät pyörittää hyökkäyspäädyssä. Mäenalainen ja laukaus tulee ja pyörällä pääsee irtokiekkoon. Cloutier kuitenkin ylivoimaa pyörittämään hyökkäyksestä Masuria. Toisella puolella on Markus Nutivaara. Greenin epäonnistunut avaus, Puljujärvi pääsee nousemaan tekopaikkaan ja kiekko maaliin! Jesse Puljujärvi tasoittaa ottelun. Tätä ylivoimaa ei pelata kuin 15 sekuntia, kun ottelu on tasa. Josh Greenin epäonnistuneesta purkukiekossa tämä lähtee, tämä tilanne. Jesse Puljujärvi pääsee irtokiekkoon vapaasti käsiksi ja Frederic Cloutier ei pysty tilannetta peittämään. Ensimmäinen maali tämänkin veskarin taakse liigassa nyt tehty. Rauhassa saa Kangasmäki nyt tulla aina hyökkäysalueelle asti. Rajalalle maalin eteen, pelataan kiekko ja kiekko maaliin! Juuso Rajala ja ylänurkka soi. Juuso Rajala, jolla oli ensimmäisessä erässä jo yksi hyvä tilanne, haki silloin ylänurkkaa. Tällä kertaa hakee niin, että se myös sinne uppoaa. Iiro Tarkki on toistamiseen ohitettu tänä iltana ja kotijoukkue johtaa 2-1. KK voittaa aloituksen, mutta hyvin sinne iskee Sebastian Aho kiinni. Aho pääsee maali eteen ja Niemi on loistopaikassa, mutta Frederic Cloutier liukuu eteen, ottaa kiekko haltuunsa. Lehtonen naputtelee sinne, laittaa, antakaa kiekkoa tänne, mutta nyt Tarkki joutuu tekemään kovan torjunnan, kun Lammassaari ui sinne maali eteen. Lammassaari ei pääse tähän kiekkoon kunnolla, mutta erinomaisesti siinä kyllä KK Malisen ketju nyt järjestää vaikeuksia Kärppien päätyyn. Guttig vedetään nurin, ei tule varmasti helpolla jäähyä, jos ei muutenkaan ole tänään tullut. Aho laittaa kiekko maalille, Niemen kautta kiekko Laatikaiselle, Laatikainen hakan päälle ja maali edessä on Sebastian Aho, mutta Frederic Cloutier torjuu. Parikymmentä sekuntia vielä armon aikaa Kärpillä jäljellä, Miro Aaltonen odottelee keskellä, myös Mika Pyörällä siellä on Laatikainen vetopaikassa, ei lähdy vielä laukomaan. Niemi pyörittää nyt Laatikaiselle, Laatikaiselta kiekko irtoaa, mutta ei mene keskialueen puolelle. Niemi vielä muutama sekunti, Laatikainen, Ikonen tällä, kiekko lähtee ropelina ja näin KK ottaa tästä todella arvokkaan ja hienon voiton. Kärpät on pyörittänyt 2 erää, ensimmäisen ja kolmannen, mutta ei saa vaan kiekkoa ohi Frederic Cloutierin, joka jälleen kerran pelaa aivan huikean ottelun.